Seuraavaksi eri tavoin osatyökykyisinä olleet kertoo, mikä on auttanut heitä liittymään työporukkaan. Ja toivoisin, että katsot sillä silmällä, että pohdit, että mikä sun työyhteisössä jo pelittää. Mikä siellä tukee sun työkykyä. Ja mitä te voisitte vielä tehdä, jotta uuden tulijan olisi vielä parempi liittyä teidän ryhmään? Olisiko jotain sellaista, mikä samalla vahvistaisi teidän työyhteisöä ja tekisi työn tekemisen siellä vielä paremmin teidän kaikkien terveyttä edistäväksi? Katsotaan. Joo, mä oon kukka ja ammatiltani ekonomia. Nyt mä oon palannut pitkän sairausloman jälkeen takaisin töihin. Ja kun palasin, niin mulla muokattiin sekä vastuita että työtehtäviä niin, että niitä pystyy tekemään osa-aikaisesti. No, päällimmäisenä on hyvä muistaa se, että sille palaajalle se takaisin tuleminen on todella iso asia ja jännittävä askel. Että siellä työyhteisössä arki on pyörinyt aivan normaalisti, mutta itselleen se on semmoinen, että toivoisi, että huomioidaan se, kun tulee takaisin. Ehdottomasti se, että jos ei tervehditä tai huomioida, kun tulee takaisin, kannattaa noteerata se palaava ihminen. Joo. Et jos näin ei toimi, niin se lisää sitä ulkopuolisuuden tunnetta hyvin paljon. Ja toinen konkreettinen on esimerkiksi semmoinen, että jos siellä töissä sitten lähdetään totutulla porukalla lounaalle eikä kutsuta sitä palaavaa mukaan, niin siitä voi tulla todella ulkopuolinen olo. Et vaikka se lounas olisi sitten asiakkaan kanssa tai asiakastiimin kanssa, niin sekin on hyvä mainita. Aivan. Niin, että se sille palaajalle ei voimistu se ulkopuolisuuden tunne, joka todennäköisesti valmiiksi on jo siellä takaraivossa jossain määrin. Mielestäni jotenkin ihan tärkeintä olisi se, että esimies esimerkiksi järjestäisi sen työyhteisön tai lähimmän tiimin kanssa jonkun yhteisen aamiaisen tai lounaan, semmoisen vähän epäformaalimman tilaisuuden tulla takaisin. Et se on ihan pahinta, jos se ensimmäinen kosketus työelämään ja työyhteisön pitkän tauon jälkeen tulee jossain viikkopalaverissa, missä mennään suoraan asiaan eikä sit noteerata sitä palannutta. Ja itselleen on ollut kaikkein merkityksellisimpiä ehkä ne, että joku työkaveri tulee siihen työpisteelle huikkaamaan, että onpa kiva, että olet tullut takaisin. Ja jos ei pääse paikalle tai on etänä töissä, niin sit voi huikata ihan vaikka siellä työpaikan chatissa, että tervehtii ja sanoo, että onpas hauskaa, kun oot taas täällä ja mukana meidän tiimissä. Joo. Et ne on pikkusia asioita, mutta itselle oli ainakin tosi merkityksellisiä. Joo. Ehdottomasti se, että siihen niin kuin työtehtävien siirtoon ja perehdytykseen olisi valmistauduttu huolella, niin siitä tulee semmoinen olo, että siihen sun paluuseen suhtaudutaan niin kuin huolellisesti ja välittävästi ja vakavasti. Että itselleni on ainakin ollut todella tärkeää se, että ensimmäisin kuukausina niin on ollut esimiehen kanssa ihan viikoittain tunnin checkit, missä käydään läpi työmäärää. Ja sitten kun ne on säännöllisiä, niin siinä tulee sitten hirveän luontevaksi jotenkin puhua työmäärästä ja tunnelmista. Ja se työajan ja määrän seuraaminen on totta kai ihan valtavan tärkeää, mutta itselle merkityksellisintä on ollut se, että työyhteisö on ottanut avoimesti vastaan. Just. Tulee semmoinen olo, että on arvokas osa sitä työyhteisöä, vaikka uupukin.
olen Jutta ja toimin lähihoitajana. ADHD toimii mulle myös voimavarana, kun mä työskentelen esimerkiksi ADHD-lasten kanssa. Okei. Ja mä en koe sillä tavalla, että mä olisin rajoitteinen mihinkään työhön, mutta mä saatan tylsistyä helposti. Ja kaupungin sisällä mä teen mieluusti sitten vaihdokset, liikuu päiväkodista toiseen. Ja juurikin sen takia mä tiedän, miten merkityksellinen se alku on. ADHD-sekin liittyen mä paistoa herkästi vuorovaikutuksen laadun. Joo, asenteissa on tekemistä. Et yllättää joka kerta se, kun ihmiset ei oikeasti välillä ymmärrä, mistä ADHDsta on kyse. Erilaisuus ja erilaiset toimintatavat on mun mielestä rikkaus. Kyse ei ole käytöshäiriöistä, tai sitten jos joku ihminen on semmoinen meneväinen tai puhelias tai muuten vilkas luontoinen, niin ei voi laittaa semmoiseen niin ADHD-tyyppikategoriaan. Et ihmiset tai ADHD on erilaisia siinä, missä ihmisetkin, että omine vahvuuksineen ja haasteineen. No kun menee uuteen paikkaan, niin ei silleen, että avataan vaan ovia ja sanotaan, että tossa on sulle ryhmä, että mene sinne. Vaan otetaan vastaan, katsotaan silmiin, tervehditään ja sitten näytetään käytännössä, että meet tonne ja hymyilläkin. No mun esimies on loistava työssään. Loistava, siitä tekee sen asenne muuhun ja muihin ihmisiin. Ja se tietää, mistä ADHDsta on kyse ja se ymmärtää myös, että siinä on paljon vahvuuksia, mitä voi työssä hyödyntää. Mun esimiehellä on myöskin semmoinen viisaus, kun se kohtaa erilaisia ihmisiä. Enkä mä mieti, että miten mä olisin koskaan vuorovaikutuksessa mun esimiehen kanssa. Että se tietää, että ihmisillä on hyviä ja huonoja päiviä ja mä voin puhua sille ihan kaikesta. Se on mun kulottava. Rentous ja ystävällisyys. Ja että ihmiset kohtelee toisiaan hyvin siellä työyhteisössä ja on rentoja. Että voi tehdä rennosti töitä kuitenkin tosissaan. No, mä olen Toni ja mä oon koulutukseltani peliohjelmoija. Tällä hetkellä mä toimin täällä Kuntoutussäätiöllä digipajalla teknisenä ohjaajana ja vedän siellä sitten tähän liittyvää ohjelmaa, 3D:tä, ohjelmointia, kaikkea tällaista. Mulla on semmonen ei 24-tuntinen vuorokausirytmi, eli joka päivä tää mun hereilläoloaika ja nukkumaanmenoaika menee noin tunnilla eteenpäin ja se menee noin 3 viikon sykleissä vuorokauden ympäri. Ja tämä on sitten se, mikä mulla pitää muokata siihen mun työaikaan, että pystyn tämän puitteissa tekemään sitä työtä. Että joko sitten niin, että mä pystyn tekemään sen keskellä yötä tarvittaessa työn, tai sitten kuten tällä digipajalla, niin se pajatoiminta on tiettyyn aikaan, niin se on mulla sitten ryhmitelty sillä tavalla, että mä oon 2/3 ajalla töissä, että mä oon 2 viikkoa kerrallaan ja sitten 1 viikon poissa. Ja muutoin pystyn toimimaan normaalisti siinä työssä kaikin puolin, mutta että se on nimenomaan just, että mä sitten joudun tekemään sitä työtä eri aikaan vaan joskus välillä. No, mulla se on nimenomaan justiin, koska mä en tarvitse mitään hirveää muokkausta siihen, niin nimenomaan en halua, että olisi mitään erityiskohtelua, vaan että otetaan ihan täysvertaisena jäsenää siihen mukaan, että vaikka en aina olekaan ihan normaaliin aikaan sitten siinä mukana, vaan saat olla hieman eri aikoihin, niin se ei haittaa. Että siitä huolimatta pidetään mukana kaikissa niissä normaalissa sosiaalisissa osissa ja sitten päätöksenteossa, palavereissa ja muussa. Niin mä osallistun siihen silloin kun mä pystyn ja sitten jos en pysty, niin sitten en pysty vaan silloin osallistumaan. Mutta nimenomaan ei yritetä arvata, että sopiikohan se nyt sulle tai ei, vaan sitten kutsuu vaan. Niin, ettei tehdä tulkintoja Kyllä, sun puolesta. Hyvä, kiitos Toni. Kiitos. Joo, mä olen lähestulkoon 20 vuotta työskennellyt osatyökykyisten ja vaikeasti työllistettävien työelämään polutuksen parissa. Ja
tehnyt muun muassa työyhteisövalmennuksia ja kouluttautunut itsekin työpaikkaohjaajaksi ja työkykykoordinaattoriksi. Kaikki lähtee tietysti siitä, että sieltä työpaikasta ollaan löydetty sopiva työtehtävä. Sillä vähennetään sitä epäonnistumisen riskiä ja tehdään niin kuin jo se pohja niin vakaaksi, että siitä on hyvä lähteä eteenpäin. Siinä on olemassa erilaisia apuvälineitä, mutta se on varmaan kaikkein tärkein juttu. Sitten työyhteisölle varmasti on tärkeää, että tiedetään, että minkälainen henkilö sieltä tulee. Sillä voidaan etukäteen vähentää mahdollisia ristiriitatilanteita, jos tälle uudelle työntekijälle ollaan jouduttu räätälöimään työtehtävää, esimerkiksi rajattu työvuoroja tai jotain työn prosesseja pois ja näin, niin tällaiset saattaa muille työntekijöille sitten näyttäytyä erikoiselta ja vähän ehkä uhaltakin. Saattaneet itse toivoa samanlaisia järjestelyjä omalle kohdalleen, mutta se ei välttämättä ole ollut heille perusteltua, että siellä ei ole ollut tällaista varsinaista estettä sen työn tekemiseen. Tämmöiset kannattaa työyhteisössä aina etukäteen selvittää, että työyhteisö on tietoinen, että tämän uuden henkilön kanssa on tällaisia järjestelyjä. Se vähentää sieltä mahdollista kitkaa ja tällaista jo alustavasti pois eteenpäin. Sitten on tietysti normaalit perehdyttämisen apuvälineet, esimerkiksi ihan tavalliset tutustuttamiset, että käydään katsoa jokainen työpisteen työntekijä lävitse ja esittäydytään ja tullaan tutuksi ja ihan tavallisesti niin kuin istutetaan se henkilö sinne työyhteisöön mukaan. Hirveän tärkeää tässä prosessissa on mun mielestä se, että työyhteisössä on nimetty työpaikkaohjaaja, joka toimii nimenomaisena tukihenkilönä tälle uudelle työntekijälle. Että olisi semmoinen yksi henkilö, jolta aina voi käydä kysymässä kaikki siihen työtehtävään liittyvät ja johon turvautua, jos tuntuu epävarmalta tai tuntuu, että on jotain niin kuin sellaista kysyttävää siinä, mikä ei ole aikaisemmin tullut selville. Sitten totta kai uusi työntekijä pitäisi ottaa mukaan työpaikan kaikkiin toimintoihin mahdollisimman nopeasti, eli istutetaan sinne taukohuoneeseen ja huomioidaan virkistyspäivillä ja jos on jotain työpaikan ulkopuolista epävirallista, niin yritetään sinnekin huomioida henkilö, mutta tietysti silleen henkilön ominaisuudet huomioiden. Tämä huomiointi on siinä tärkeä kyllä, ei tule semmoista vaikutelmaa, että on niin kuin näkymätön, että ei kuuluisi sinne prosesseihin, että se mahdollisuus valita on minun mielestä hirveän tärkeä. Kaikkein eniten hämminkiä aiheuttaa epäselvä viestintä. Eli kun annetaan työtehtävä ja sitten sieltä tulee yksi työkaveri vastaan, joka tekee sen toisin ja toinen työkaveri vastaan, joka kertoo sen toisin ja sitten yksi vielä huomauttaa, että miten se toi. Tämä aiheuttaa sitten kauheata kognitiivista ristiriitaa ja semmoista epävarmuuden ja riittämättömyyden tunnetta. Kaikilla on oma tyyli tehdä töitä ja sitten ne saattavat erota toisistaan merkittävälläkin tavalla ja sitten niin kuin erilaisten tyylien omaksuminen siinä ei auta. Että semmoinen tasainen perussetti alkuun ja sillä sitten mennään eteenpäin. Eri työpaikoissa on erilaisia kommunikaatiokulttuureita, jos se on kovin ronskia se puhe heti alkuun, niin sillä saattaa nopeasti niin kuin sekoittaa sen viestin ja aiheuttaa enemmän hämminkiä kuin hyötyä sitten. Että ylipäätään tämä niin kuin kommunikaatio on hirveän tärkeää, että ei hirveästi sekoiteta eri kielirekistereitä, että puhutaan normaalisti ja selkeästi. Ja sitten kun opitaan tunteet toisemme, niin sitten pystyy vähän vapauttaa sitä keskustelua, että minkälaista tekstiä voi suustaan päästä aina missäkin yhteyksessä. Uutta henkilöä saattaa koskea jotain erityisjärjestelyjä, niin semmoinen tietoinen tikun nokkaan nostaminen ja ylenpalttinen huomiointi ja semmoinen alaspäin puhuminen ei välttämättä ole hirveän niin kuin hedelmällistä ja rakentavaa, että ihan normaalit arjen moikkaukset ja tällaiset sitten riittää huomioimiseen sitten muuten. Kun sillä uudella henkilöllä saattaa olla
olla vähän epävarmuutta siinä, että sujuuko tehtävät nyt ja teenkö mä oikeita juttuja ja käyttäydynkö mä niin kuin toivotulla tavalla, niin palautteen saaminen siinä alkuvaiheessa on äärimmäisen tärkeää. Alituisen pientä vinkkiä sille henkilölle siitä, että nyt sujuu hyvin ja helppoa, matalaa, kynnyksetöntä palautetta, mutta jälleen asiallisesti. Ja sitten jos on jotain korjattavaa, niin ei ehkä siellä keskellä työsalia mielellään, vaan sitten kahden kesken jossakin sivummalla, niin se on sellainen, mikä alkuvaiheessa, kun haetaan sitä rutiinia ja työotetta, niin kaikenlaiset uudet yllätykset ja muutokset systeemeihin ja tilanteisiin on hyvä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa jo kommunikoida selkeästi ja kenties muistuttaa niistä, että saattaa olla ihmisillä sellaisia ominaisuuksia, jotka tekee hirveän haasteelliseksi sen, että rutiinit rikkoutuu, niin näitä joutuu pohjustamaan varmaan aika paljon. Että mä vielä haluaisin alleviivata sitä viestin perille menoa, että semmoista selkeää, kaikista ylimääräisestä karsittua kommunikaatioa, että mieluummin kun sanotaan, että muistat tulla 10 sinne, niin että muistathan nyt tulla tänään kello 10 sinne kahvihuoneeseen, joka oli siinä pukuhuoneen vieressä sinne kokoukseen, niin sitten se kokonaisuus on siinä selvillä, että mikä oli kello 10 ja missä pitää olla. Että nämä kaikki ei ole välttämättä itsestään selviä, että missä kahvihuone oli ja varsinkin isommassa työympäristössä on paljon sellaista, mitä pitäisi omaksua siinä alkuvaiheessa.